Ulkona on niin älyttömän hieno ilma. Tuolla on älyttömän hieno kukkateline. Niin mä ajattelin, että jos mä teen tämmösen Trumpa challengein, että mä teippaan mun jalat kiinni toisinsa. Tää on aivan crazyä tää homma. Teippaan jalat toisinsa kiinni ja heitän aivan tajuttomia voltteja. Ja äiti varmaan valittaisi, että on noin teipit loppu, mutta se ei minua kiinnosta. Ja voitais kyllä alkaa laittamaan jo näitä teippejä. Että... Jep. Nyt aletaan teippaamaan. Siis tää on aivan hullua tää. No niin, eli tosiaan nyt mä tajusinkin, että mä en oo tehnyt mitään valmiiksi, kun mä laitoin jo noi. Mä en oo niinku tehnyt mitään, mun pitäis hakea kamerateline ja kaikki. Mut joo. Meikäläinen lähtee hakemaan kameratelinettä. Tästä ei oikeesti pääse nopeampaa. No niin, nyt mulla on tää teline. Ja koska mun aivot on niin täynnä tyhjää, niin mun pitää kysyä kavereilta joku helppo temppu, minkä mä teen näin aikana. Six and a half hours later. Sieltä tulikin vastaus, elikkä voltti. Meikäläinen pääsi tänne pihalle. Täällä mennään. Tosiaan, se keltä mä kysyin sitä temppua. Todennäköisesti katsoo tämän videon, niin sä voit showtata itses tuossa tuolla kommenteissa, että mä laitoin sen kommentin, että Ture Teija yrittää. Se oli ihan tajuttoman kova challenge. Ja koska nää trampolini vastaan trampolini vastaan haastat on niin kova juttu. Me tehdään eka tälle kanavalle. Tai siinä yhdessä videossa on se bubble wrap, se tän kokoinen kuplamuovi, ja mä hyppäsin sen päälle mahalleeni. Se ei oo ehkä mikään kovin kova homma, mutta tää on ihan next level. Toivottavasti tää tramppa ei merkki. Trampoline vastaan snow. Trampoliini vastaan lumi suomeksi. Tää oli hulluinta mitä mä oon ikinä tehnyt. Tää oli aivan täydellistä. Mä oon opiskellut tätä ympäristötietoa, niin mä tiedän, että roskat laitetaan roskiin. Ja nyt tiedät sinäkin. Ja vaan kaikille tiedokset. Keurulla on lunta. Koska mä oon koko Suomen hulluin kanava, niin mä teen aivan crazyä settiä. Niin kun mä alan peleilemään mun hengellä tässä. 3, 2, 1. Okei. Okay. Mulla ei enää mitään hajua mitä mä teen, mutta mä teen. Nyt mä niinku hyppään lumeen, mut mä en kastu. Tää on älyä. Tää ei oo mikään pelleilykanava. Jättäkää like, koska te voitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joka on todennäköisesti yhtä outo. Se on... Moro! Ai, tää oli kova!